Seuraavaksi meillä on haastattelussa Tero Välimäki. Tervetuloa studioon, Tero. Joo, kiitos. Hei, tänään oli Helsingin Sanomissa artikkeli, jossa sanottiin sinun painivan parhaillaan elämäsi parasta painia. Oletko samaa mieltä ja mistä se johtuu? No kyllä, se varmasti aika lailla paikkaansa pitää. En tiedä, mistä se johtuu. Nyt se, ehkä näiden sääntöjen myötä on mennyt paremmaksi tämä paini. Mennään niihin eilisiin otteisiin vielä. Mitä mieltä sä olit omista esityksistäsi eilen? No kaksi ekaa ottelua meni tosi hyvin. Että sittenhän tuli paha moka siinä kolmannessa ottelussa, mutta urheilu on semmoista. Kuinka tärkeää sinulle on muuten kotikatsomon kannustus? Kyllä se on tärkeää. Kyllä täällä ihan eri muista on painia kuin jossain Georgiassa. Okei. Tästä päästään sitten seuraamaan tämän päivän suomalaisten, eli tosiaan äskeisessä insertissä olleen Valtteri Moision, Jarno Ålanderin, Rami Hietaniemen ja Henri Palomäen otteita aamupäivän paineista. Siinä ei oikein päästy siihen rytmiin mukaan, niin kuin olisi toivottu. Eli se oli heti alusta asti sellaista vähän? No mun mielestä oli vähän. Ootko jutellut Valtterin kanssa kamppailun jälkeen? Kyllä, olen jutellut. Mitä hän sanoi itse sitten? No, oli vähän samoilla linjoilla, että se ei oikein lähtenyt oikealle raiteelle se. Olisiko siinä ollut mitään mahdollisuutta tehdä asioita toisin painin aikana esimerkiksi? Tai olisiko voinut tehdä jotain toisennäköistä liikettä? Tuossa Valtteri näyttää olla vähän hyvä ote. Joo, sitä mä ihmettelen, että Valtteri ei yrittänyt toista vyörytystä tuohon perään heti, että sehän olisi riittänyt se toisen kahden pisteen vyörytys. Oletko sinä itse kantaa mitenkään tähän asiaan? Joo, se oli ilmeisesti alun perin yrittänyt nostaa, että oli tullut tarvitsee 4 pisteen suorituksen. Okei, että siinä ei kommunikaatio ollut sitten pelannut hirveän hyvin vai? No, sitä en osaa sanoa. Mutta muuten tuommoista perusvaavaa pystypainia, mitä Valtteri aina esittää. Mä oon ymmärtänyt, että unkarilainen kaveri, niin oli aika kova vastus heti ekalla kierroksella, vai kuinka sä näet asiaa? No onhan tuossa Seiskanilla, se on niin umpikireä sarja, että siinä ei kyllä lepakierroksia tule. Että. Eli umpikireä tarkoitat sitä, että se on tosi kova tasoinen? Tosi kova tasoinen sarja, ehkä kovin sarja, mitä on. Tosiaan, kun tässä näette vielä voittajatuuletukset, niin Valtteri Moisio hävisi tämän kamppailun lukemin 2-4. Sitten päivän toinen suomalainen oli Jarno Ålanderi. Joo. Mitäs mietteitä? Tai mennään tuohon Valtteri Moisioon vielä. Kerro mulle, mitä Moision olisi pitänyt tehdä se painin aikana toisin? No ehkä olla hieman aggressiivisempi. Että siinä pääsi unkarilainen vähän viemään sitä ottelua. Okay. Määräämään ottelun kulun. Että siitä on sitten vaikea enää. Jos se lähtee väärälle raiteille, niin päästä sitä korjaamaan. Tosiaan, valitettavasti Valtteri Moision urakka jäi ainoastaan yhteen kamppailuun, mutta niin, mennään nyt tuohon Jarno Ålanderiin. Mitä fiiliksi oli ennen Jarno painia sulla, tai herättikö se mitään? No ei se mitään sen kummempaa. Mä toivon vaan, että Jarno nauttii ensimmäisestä arvokisastaan täysin rinnoin, että jää toki tuohon sarjaan musta vielä hieman pieneksi. Että. Ruudussa näkyy tällä hetkellä juuri Ålanderin kamppailu Bulgarian Daniel Aleksandrovia vastaan. Mitä, samat kysymykset tuohon Moisiolle äsken, että mitä Ålanderi olisi pitänyt tehdä toisin? Missä näkyy, että miksei Ålanderi sitten ottanut voittoa tästä kamppailusta? No, kyllä Jarno hyvin painia. Hieman ehkä mun mielestä jäi just niin kuin pieneksi. Että fysiikassa joutuu antamaan Bulgaarille ehkä vähän tasotusta. Minkälainen vastustaja tämä Bulgaari oli? En ole ennen kuullut tuosta mitään. Varmaan ihan tekijämies. Mut mitä sä näet? Oliko tosiaan Ålanderi hävisi tämän kamppailun 1-3, niin oliko se odotettu tulos? No ei, kyllä mä voittoa totta kai odotin. Että kovalta käsipainijaltahan toi vaikutti toi Bulgaari. Mutta itse odotit voittoa Ålanderilta? No kyllä, mä odotin. Joo.
valitettavasti myös Ålanderin kamppailu jäi, tai kisat jäivät yhden ottelun mittaiseksi. Sitten Henri Palomäki. Mitä mietteitä oli Palomäen? Mitä mieltä Palomäen otteista? No, kyllä Henrikin hyvin paini, että... Ja myös Henrin otteet näkyvät ruudulla. Siinä Henri on sen tyyppinen painija, että se voi lyödä kyllä selällensä ihan kenet tahansa. Että. Mutta tarkka turkkilainen kyllä blokkasi ne niskalenkkiyritykset ja yliheittoyritykset kyllä aika tarkasti. Että. Siinä Henri yrittikin tuossa niskalenkkiä, mutta ei lähtenyt. Oliko turkkilainen teille täysin entuudestaan tuntematon vastustaja? No, mulle hän oli kyllä. En ole ennen kyseistä turkkilaista kyllä näin. Kova vyöryttäjä oli. Ja oli, mitä Palomaa olisi pitänyt tehdä toisin, että voitto olisi irronnut? Osaatko analysoida? No, mattopuolustus tuossa ainakin petti aika pahasti tuossa. Niin, nimenomaan tässä kohtaa, mikä joo. Oli. Joo. Se kääntyi. Vastustajana oli siis turkkilainen Yunus Özel, kuten Tero tuossa totesi. Ja vastustaja oli parempi, lukemin 3-0. Mut sitten, Rami Hietaniemi. Ihan järkyttävä upeat painii, vai ollaanko samaa mieltä tästä? No joo, eka ottelua lukuun ottamatta. Ensimmäinen ottelu nyt kyllä meinasi tuottaa sydänkohtauksen. Mutta kyllä se siitä sitten lähti tuttuun tyyliin. Mikä siinä ruotsalaisessa sitten oli? Tai oliko se hieman enemmän huonoutta siinä ekassa ottelussa vai ruotsalaisen hyvyyttä? No se on ollut aina Ramille vaikea vastustaja, toi Ruotsin Petterssoni. Että en mä usko, että se Ramin huonoutta missään nimessä, mutta tosi hyvä painimaan on tämä Petterssoni. Mutta kyllä toi jotenkin ottelun alkukin oli äärimmäisen vaikea. Sitten Hietaniemi kumminkin selätti sen hienosti, ruotsalaisen Petterssoni, ja meni toiseen otteluun puolalaista Damien Janikovskia vastaan. Tietääkseni hän oli entinen olympiapronssimitallisti. Kyllä, Lontoon olympiapronssimitallisti. Istanbulin MM2 2011. Eli ei ollut mikään helppo vastus kyseessä? Ei. Mutta tässä mun mielestä Rami näytti ainakin, että on mies paikallaan. Kyllä. Varsinkin mattopaino-osuudelle, niin aivan järkyttävä hieno puolustaja. Joo, Rami on loistava puolustaja. Nyt on tänään nostokin noussut kyllä tosi ilmavasti. Taisi puolalaiset vastaakin tehdä aika komeen noston. Joo, kyllä. Mitä jäikö tästä tokasta ottelusta mitään niin kuin petraamisen varaa? No kyllä siinä varmaan petrattava jäi, mutta oli kyllä aika tasapainoinen ottelu kaikin puolin. Että nythän tulee se nosto, loistava perusnosto. Tässä meni luultavasti kaikki oikein, mitä vaan voi mennä. No kyllä se on teknisesti. Se on komeet katsottavaa, kun katsoo, kun kaveri nostaa, iso kaveri nostaa toiseen iso kaveri. Jo loppuun asti hyvä heitto. Mun mielestä kuvassa näkyy hyvin, että kuinka määrätietoinen Hietaniemi on tuossa. Niin tuossa kohtaa näki ensimmäisen kerran, että nyt ollaan kultajahdissa niin sanotusti. Joo. Sitten kolmannen kierroksen ottelu, eli puolivälierä, Georgia Roberti Kobiliasvilia vastaan. Se menikin sitten aika jännäksi kamppailuksi. Joo, se oli kova ottelu. Että näin tuon georgialaisen Unkarin GPS muutama viikko sitten painivaan ja tiesin, että ei ole kyllä missään nimessä huono kaveri. Mut silti Hietaniemi upea 2-1 voitto. Mitä siinä jäi päällimmäisen mieleen tälle katsojan näkökulmasta? No se voitto tietenkin. Mutta voitto tietenkin ja sitten se ensimmäisen jakson se pisteen käsivarsi, niin se oli loppupeleissä aika tärkeä. Joo. Tärkeä piste. Mites tässä nähdään nimenomaan kuvassa Hietaniemen upea puolustus? Kaveri saa jo nostettu ilmaan, mutta silti Hietaniemen. Kyllä, joo. Rami on vaikea heitettävä. Joo, ihan loistuva. Sitten välierä saksalaiset Jan Fisseri vastaan. 6-0 voitto. Kolmannen puolivälierä päättyi Hietaniemen 2-1 voittoon ja välierässä tuli siis 6-0 voitto. Mitkä fiilikset ei tästä kamppailusta? No, se oli kyllä loistava ottelu. Että se lähti heti alussa Hietaniemi työs vastustaja alueelta ulos. Joo. Tää on se ilmeisesti se Georgia. Joo, nyt on Kobliasvili, anteeksi. Joo. Kyllä Rami puolustaa mallikkaasti. Sinulla tämä oli tärkeä. Mun mielestä ihan selvä pisteen heitto.
Siitä ei siis tullut mitään siinä. Tuli tosta tuli piste. Piste. Okay. Joo. Sittenhän se oli kovaa käsipainia loppuaikaa. Ja hyvin Rami puolusti, niin kuin tässä on käynyt ilmi. Ja teki sitten Matto Vuorolaan sen vaihtovyörytyksen. Tässä se taitaa nyt tulla. Pakko kysyä, oletko itse ollut Rami yhteydessä päivän aikana? Kyllä mä sen tuolla olen nähnyt monet kerrat tuolla puukopissa. Hyvin on keskittynyt. Niin kuin aina, ammattimies. Sanoiko itse, mitä mieltä oli päivän kamppailusta? No ei me niistä ole puhuttu. Siellä ollaan hiljaa vaan. No, ja luodaan tsemppiä toisille. No niin. Mitä niitä sinä perkaa? Perkaa sitten kisan jälkeen, jos on jotain. Nimenomaan, nimenomaan. Taitaa olla vielä georgialaisen ottelu kuvissa. Kyllä. Sitten seuraavaksi pitäisi tosiaan näkyä saksalainen Fischer ja Rami Hietaniemi. Tulee juuri nyt kuvituksiin. Joo, tässä laitetaan kyllä heti luukurkkuun. Tästä nähdään vissiin heti alkuun just se, kuten mä sanoin, niin se poisvienti. Tää on. Tai painitermei ulosvienti vai? Tää on muista taputeltu toi ottelu jo tossa vaiheessa. Oli kyllä... Näyttikö saksalainen jotenkin vähän lannistuneet heti tossa alussa, niin kuin sanoit, että oli taputeltu ottelu heti kättelyssä? Eli et saksalainen niin kuin lannistui tossa. No leirillä Rami on antunut niin kovaa rumpaa tolle, että... Kai se hän on ollut valmiiksi lannistunut. Eli oli tuttu vastus kyseessä? Oli tuttu. Tuttu vastustaja. Tässä nähdään vissiin jotain upea heitto. Joo, tää on kyllä, tää on hieno. Saksalainen pääsee kääntymään hyvin vasteen, mutta... Tos näytti, että joo, lähtee. Mutta niin hyvällä mahapotkulla heittää, että se menee suoraan siltaan ja 5 pistettä. Tosta pitää koko yleisön nauttia kyllä. Toivottavasti, ja mä uskon vahvasti, että finaalissa tullaan näkemään vielä kauheampi Rami Hietaniemi. Kyllä. Ei voi muuta sanoa kuin, että on päättäväinen mies kyllä. On siinä. Parta kruunaa koko 85 kilosen varre. Joo. Eiköhän se tänään varmaan lähde pois toi parta. Kulta juhlisi viimeistä. Niin. Eli tähän mennessä voidaan olla tyytyväisiä Rami Hietaniemen otteista. No kyllä. Miten Tero, mitä sä näet, tuleeko kulta Suomeen? Tulee. Eli se voi melkein lähes luvata. No, ainahan voi vaikka mitä tapahtua, mutta kyllä mä luotan Ramiin kyllä 100%. Okei. Se on hienoa nähdä kyllä, kun tämä koko yleisö nousi pystyyn ja fiilis oli mahtava jo päivällä. On ollut hieno yleisö. Varmasti toi Rami Hietaniemelle ekstra latauksen tähän. Kyllä. Miten itse muuten näit eilen yleisön kannustuksen? Kyllähän se on hienoja hetkiä painia kotikisoissa, että on tuttuja kavereita kannustamassa. Se tuo varmaan jonkinnäköistä extra boostia. Tuohan toki. Mutta tuoksi se painetta sitten vastaavasti? No en mä tiedä. Silloin ekat kotikisat 2008 Tampereella, niin silloin ehkä tuntuu, että tuli paineita, mutta nyt kyllä osas nauttia tilanteesta. Että en kyllä kokenut mitenkään paineita, että olisi tullut paineita. Ainoastaan lisä tsemppi. Mm. Okei. Okay. Tero, sinä olet siitä harvinainen painija, että olet kilpailut sekä vapaapainissa että kreikkalais-roomalaisesta. Eli siis tämä ei ole mahdotonta. Ei se ole mahdotonta. Miten sä olet tämän tehnyt? No Teuvolla silloin, siellä menen painiharjoituksiin, niin siellä painettiin paljon vapaapainia. Että se oli niinku vapaapainien erikoistunut seura oikeastaan. Että siellä on ollut Pekka ja Jukka Rauhala arvokisamitalleista ja vapaapainissa, että se on siitä. Sitä peruja sitten. Mitä eroja on vapaapainissa ja kreikkalais-roomalaisessa painissa? No, vapaapainissa saa mennä jalkoihin ja kampata. Ja siinä on niinku enemmän noita liikevariaatioita. Okay, kumpi on sinun suosikkisi? Mä tykkään molemmista painimuodosta paljon. Kyllähän se on hienon näköistä, kun hyvät vapaapainijat painii vapaapainia. Harmittaa vain, kun ei oikein nyt ehtinyt seuraamaan noita vapaapainikisoja täällä, muuta kuin internetin kautta. Pakko kysyä vähän tietämättömänä, että miksi et itse otellut täällä vapaapainissa, vaan olit kreikkalais-roomalaisen puolella? No, 2005 taisin vaihtaa täysin kreikkalais-roomalaisen. Sen jälkeen ei ole enää vapaapaini? Ei ole, menin Ilmajoelle, muutin Ilmajoelle ja aloin painimaan kreikkalais-roomalaista. Ei
Teuvolla ei ollut silloin enää harjoitusvastuksia ja ei ollut valmentajia, niin se oli muutto pois ja lajin vaihto. Meinaatko hakea enää edustuksia vapaapainin puolella? Ei. Sä oot, Tero, 32-vuotias, eli painijan ehkä jopa parhaassa iässä, voidaanko näin sanoa? En tiedä. Miten tuota paini kulkee, elämä hymyilee, vähän kliseisesti sanottu, mutta miten on jatkolaita? Mitä sä näet? No kyllä, tässä me vuosi kerralla mennään, että ei mitään hirveän pitkiä se terveyden ehdolla ja sitä dataa, että jos terveenä pysyy ja paini maistuu täältä, niin ilman muuta ainakin Rioon asti. Ja nyt kun se on ihan lehdessäkin mainittu, että painit parasta, urasi parasta painia, niin mitä sitä nyt sitten miettimään mitään lopettamisia tai muuta? Niin, aivan. Siitä pitää tehdä, mistä tykkää. Nimenomaan. Mikä on, okei, Rio on pidemmän ajan tähtäin, mutta mikä on nyt seuraava iso kisa, mihin? Mistä Tero Välimäki nähdään? No, maailmankappien on Iranissa, että en tiedä, onko Suomi koskaan ennemmin ollut niissä kekkereissä. Mutta sinne, jos valitaan, niin haluan ilman muuta lähteä. Että se on sitten taas astetta kovempi turnaus. Että siellä on kaikki parhaat paikat. Okei, kiitos Tero loistavasta kommentoinnista ja tsemppiä jatkoon. Ja me lähdetään kans tsemppaan varmaan Rami Hietaniemi sinne kultaan. Niin kuin kyllä. Me tässä vähän ennusteltiin jo. Eli sitten mennään katsomaan päivän koostetta. Sunnuntai-aamupäivän painit suomalaisten osalta aloitti Valtteri Moisio 75-kiloisten sarjassa. Unkarin Laszlo Szabo vei ottelun nimissä lopulta Moision tiukassa loppurytyksestä huolimatta. 80-kilon sarjassa Jarno Alander hävisi Bulgarian Daniel Aleksandroville pistein 3-1. Kiloisen sarjassa Rami Hietaniemi oli pitkään pinteessä Ruotsin Jim Petterssonia vastaan. Aivan ottelun viime hetkellä Hietaniemi huudatti kuitenkin yleisöä ruutistamalla tiukan 6-5 voiton. Henri Palomäki hävisi oman ottelunsa Turkin Yunus Özelille ja lukemin 0-3. Rami Hietaniemi voitti myös Puolan Damian Janikowskin ja Georgian Robert Kubliaslivin ja jatkoi ainoana suomalaisena iltaansa.